moro taas. Nyt sitten jatketaan vähän näitä näin Sanvan kanssa pelleilyä. Vähän se on itsekin välillä muistella, miten tää toimii. Eli nyt kohdataan vaikka tää semmonen vaihteenvaihtoservo, että yksi servo tekee jonkun tietyn liikkeen, minkä pystyy säätämään sitten. Ja tehdään se nyt sitten tällä kertaa silleen, että täällä Sanvassa on tämmönen switch 2 on täällä ratialla. Siitä on näppärä vaihe vaihtaa. Ja kaasu nyt on normaalisti tuossa 4.2. Ja tehdään se tuohon AUX 1 se vaihteen vaihto. Eli sitten sinne valikkoon System. Ja ensimmäisenä nyt varmaan kannattaa laittaa se kytkin oikeaan paikkaan. Eli key assign. Ja sitten valitaan tää switch. Ja me haluttiin nyt se sinne switch 2. Voisi laittaa myös tänne switch 1. Ehkä vähän paremmassa paikassa, ei tule niin herkästi vaihettua. Mutta siihen voisi vaikka laittaa jonkun tasauspyörästön lukon. Ehkä. Sen jälkeen vaihdetaan. Naputellaan tonne switch 2 valikkoon. Sitten täältä sen aikaa, että saadaan. Saadaan tänne sitten AUX 1. Ja sitten me halutaan, että siinä on toi toggle. Eli silloin se on semmonen, että on off. Jos olisi push, niin sitä joutuisi painaa koko ajan, että se menee sinne valittuun asentoon. Niin valitaan toggle. Sitten vähän backia. Sitten joutuu vähän itsekin muistelemaan taas. Täällä mennään AUX type. Sen jälkeen on AUX 1 ja siinä on valmiiksi tuo step AUX. Tänne saa myös sitten point AUX 6 pisteeseen asti ja sen saa säädettyä siitä erillisestä valikosta, että mitkä ne 6 pistettä on, mihin se sitten säätää sitä sen napipainalluksella. Voisi periaatteessa tehdä 2-pointtisenkin, jos haluaa eri kohtaa sen kuin keskelle. Tai kyllä sen pitäisi saada tuolla trimmillä säädetty sitten toi step AUXikin siihen keskelle. Mutta voisi tehdä myös sillä pointilla. Mutta tehdään nyt tällä stepillä. No eli siellä on valmiiksi se step AUX. Ja sen jälkeen vaihdetaan valikkoon. Nyt sen pitäisi jo ei vielä. Ja mennään takaisin tänne valikkoon. Valitaan täältä se AUX 1. Ja nyt meillä on se positio siellä, nyt se on 0. Niin nyt me valitaan sitten täältä toi. Noin, ja painetaan nappia, siitä valitaan mihin suuntaan me sitä halutaan. Sitten liikuttava. Tässä voi niinku endpointi periaatteessa sääntää samalla. Laitetaan nyt kaikiksi yksinkertaisuudeksi niin se vaikka tonne 100. Ja nyt sitten aina kun painat täältä näin ratialta nappia, niin servo liikkuu napin tahdissa. Ja tästä pystyy tosiaan sit säätää sen keskikohankin. Tai sitten trimmistä, AUX 1 trimmi löytyy täältä. Niin sen pystyy sieltä sitten säätämään. Mut sellainen. Silleen toimii sitten tuo vaihteenvaihto. Näin, kiitos.